Mitä koet, että on parasta työssäsi? No mun työssä on varmaan parasta se rento ilmapiiri ja hyvät työkaverit ja hyvä tiimi. Ja sitten sellaiset moninaiset ja laaja-alaiset työtehtävät ja haasteet, mitä se työ tarjoaa. Hei, miten sä päädyit meille töihin? Mä tulin 2,5 vuotta sitten kesätyöntekijäksi, jonka jälkeen sitten mut vakinaistettiin ja olin toimihenkilönä noin 2 vuotta ja sen jälkeen nyt sitten syksystä asti ollut maksuliikenteen asiantuntijana. Eli toimin noissa maksuliikenteen päivittäisissä prosesseissa sekä olen mukana niiden kehittämisessä ja muissa kehityshankkeissa. Miten sä kuvailisit, mikä on niinku paras tai mikä on tärkein osaaminen ja asenne, mitä sä tarvit? No varmaan sellaista nopeaa omaksumiskykyä ja innostuneisuutta. Pitää olla kiinnostunut siitä mitä tekee ja pitää olla huolellinen ja tarkka.